Tätä tuli äärimmäisen hyvä kysymys. En ole varma, onko meillä suora vastaus tähän, mutta kysytään. Miten olette huomioineet keskustelleet TE-keskusten vaatimukset? Pysyykö työnhakija aktiivisena työnhakijana vai muuttuuko status opiskelijaksi? Eli miten tämä täydennyskoulutus vaikuttaa esim. Tällaiseen, että lasketaanko täyspäiväiseksi opiskelijaksi? No, emme ole keskustelleet suoraan TE-toimiston kanssa, mutta kaiken järjen mukaan ei pitäisi siirtyä niin kuin opiskelijastatukseen, koska näitä kursseja voi opiskella nimenomaan vapaa-ajalla silloin, kun sellaista on. Ja me ollaan myös huomattu meidän pilotoinnissa, että meidän opiskelijatkin on aktiivisia vaikka illalla myöhään, vaikka yölläkin. Ja sitä koulutusta voi pätkittää näin, että se sopii nimenomaan johonkin taukoon, matkaan ja niin poispäin, että sitä ei tarvitse opiskella noin aktiivisesti, että se vie koko päivän ja se vie mahdollisuudet saada työtä. Joo. Ja onhan nyt ylipäänsä Suomessa ja hallituksella tietääkseni tämmöinen jatkuvan oppimisen, niin kuin, että siihen kannustetaan ja täydennyskoulutuksiin, niin toivoisin myös sen mukaisesti, että opiskeleminen olisi helppoa ja mahdollista, tai että täydennyskouluttautuminen, mitä meillä on tarjota. Ja tietysti kutsu tähän webinaariin on lähtenyt myös ELY-keskuksiin ja TE-toimistoihin, ja toivottavasti linjoilla on näidenkin viranomaisten edustajia, jotka voi ottaa itsekin kantaa tähän asiaan.